Jesse Ahonen, Knistan Ilves 2 päättynyt tällä ollut myös Knistanin 2-1 voitto, mitkä kommentit pelistä? Todella hyvä fiilis, voitto. Voitto tuli ja oli kovan työn takan tänään Ilves. Ilves oli hyvä joukkue ja saatiin raavittua se 2-1 voitto, niin onkin loistava fiilis. Mitä sä näet sen, että minkä takia Knistan niin monta kertaa tällä kauden noussut tappioasemista voittoon? Mikä se syy on, millä niitä voittoja tarvitaan, varsinkin tällaisissa tilanteissa? Kyllä se kertoo mun mielestä niin kuin joukkueesta, joukkueen luonteesta. Siellä on kokeneet jätkiä, ketkä pystyy niin kuin sillä omalla kokemuksellaan kääntää niitä pelejä voitoksi. Ja sitten totta kai niin kuin nuoruuden into, mikä sitten on omia auttamaan sitä. Just niin kuin joukkue on se sanonut mielestä. Mitäs sitten lauantaina edessä kauan odotettu Keski-Helsingin derby rakasta vihollista Käpylän palloilusta? Mitä ajatuksia tuosta? Ihan loistava. Ei tarvitse kauan odottaa, kun pääsee pelaa uudestaan. Ja mitä parempi kotona derby ja toivottavasti olisi paljon porukkaa katsoa matsia, niin aika hyvä fiilis. Kiitos paljon, onnea voitosta. Kiitos.